Rikkää toinen pää kämmenestä läpi. Joo. No niin, kato, tuo pää kämmenestä läpi. Tämä on ympäri lenkki. Sitten tämä pää menee keskisortti näin. Sitten kun sä pidät nyrkin kiinni ja vetaset. Ja ynnönnön, ja nyt sä pääsee irti tuolla lailla. Ja kelkka jatkaa matkaa ja remmi jää vetäjän käteen. Vetäjälle ja sitten pistää vaan tasku ja matka jatkuu ja elämä ennalla. Näin helppo.